Tänään jatkuu Adalinin elämä. Moikka vaan kaikille! Tänään siis jatkuu teinivuodet. Let's Play tämän perään onkin kyselty ja nyt kun on tullut niin paljon kaikkia muita videoita ja tälleen, niin mä oon ollut silleen apua, että milloin mä pääsen kuvaamaan tästä videoa, mutta tai itse asiassa hetkellä kun mä kuvaan, niin mä tiedän, että tulee jotain 2 videoa ainakin, mitkä ei oo tätä Let's Playtä, mutta no ihan sama. Ja tää meidän vauva on vielä niin kuin vauvana, että hän ei ole vielä kasvanut taaproksi. Ja kiitos tosi paljon siis kaikista nimiehdotuksista, elikkä Adalinin veljen nimeksi tulee sitten. Mä en tiedä, kun mulla oli, siellä oli niin paljon kaikkia hyviä ehdotuksia. Mä nyt näytän, jos joku vaikka, oho, tuppas muuten kotiin nukkumaan. Jos joku ei kattonut viime videoa, niin mä voisin näyttää. Miksi mä voin painaa tosta? Ei kun niin se ei oo täällä. Noin. Elikkä jos mä niinku sukupuusta katson, oliko se nyt täältä. Täällä on siis Otto Laurel ja tuli siis tosi hyviä nimiehdotuksia, että aika monelle laittanut Adam, niin mä vähän mietin, että mä voisin Adamin ehkä laittaa. Että siellä oli tosi hyviä. Oli vaikka Adrian, mä mietin sitäkin, mutta toi on niin vaikea sanoa, kun siinä on, A, kun siinä on D ja R, niin jotenkin Adrian. Jos sen sanoo silleen monta kertaa nopea, niin sitten jotenkin mä en saa sanoa sitä R. Niin ehkä Adam voitaisiin laittaa ton nimeksi. Mutta eli tänään jatketaan tätä. Ja me muutetaan Aidan luokse tässä jaksossa luultavasti. Että mun mielestä tää ikääntyy nytten. Niin täällähän niinku huomaatte, että niitä ei ole mitenkään niinku lapsiystävällinen tää huone. Että tuolla kun on tommonen kuilu, mistä lapsi voisi mukavasti tippua. Taapero nyt tuskin osaa. Nehän osaa mennä mun mielestä portaita, mutta tuskin ne tollasia tikkaita osaa mennä. Ja täältä pääsee vaan tikkaita. Ja tää perhe ei haluisi niinku tänne mitään lasten niinku juttuja. Että nää silloin adaptoi Aidan. Ei Aidan, kun siis Adalinin. Ja ne ei haluisi tänne niinku mitään muuta vauvaa. Niin ne sit sanoi, että muuta sit sinne sun äitis luokse nyt takaisin. Ja Adalin, jos joku nyt ei ole kattonut, niin Adalin ei sen takia asu Aidalla, koska hänet huostaan otettiin, koska heippa nyt vaikka tonne nukkuu. Koska mä oon vähän huono hoitaa noita taaperoita. Oi, kun tulla jotkut iltavillit tuolla. Ei kun aamuvillit, kello on 5:30 aamulla. Mut niin Adalinhan siis silloin, kun se oli taapero, niin se huostaan otettiin, koska sen nälkäpalkki meni punaiselle. Ja mä en huomannut. Syötetään toi vauva, koska se nyt on täällä näin. Mutta elikkä näiltä muutetaan pois. Mä en ollenkaan tiedä, että asuuko se Aida nyt siellä maatilapaikassa. Elikkä me vähän niinku palataan. No periaatteessa toi on ihan hauska sinänsä, että nämä muuttaa sitten maalle. Et nythän nämä asuu täällä, no ei tää kyllä kaupunkikaan oo, mutta siis niinku, no täällä on tää huvipuisto. Niin muutetaan periaatteessa täältä maailmasta pois, mutta se ei sinänsä mun mielestä haittaa, koska tännehän pääsee aina vieraille. Että mä en hirveästi niinku edes oo käynyt täällä, mutta tänne voi aina matkustaa. Niin, ja muutenkin kun tää koulu on täällä, niin mä sit silleen pyörin kuitenkin täällä kaupungissa ja silleen. Niin mua ei ainakaan haittaa. Ja sitten tosi moni on kysynyt, milloin tulee lisää maalaiselämää Let's Playtä. Niin sitten periaatteessa mä en nyt tiedä, että tuleeko sitä niinku lisää. Niinku, no en mä tiedä. Katsotaan, mutta periaatteessa nyt jos me muutetaan Aidalle, niin siinähän on sitä maatilaelämää sitten myös. Elikkä tää muuttuu vähän silleen niinku niiden kahden Let's Playn sekoitukseksi tai silleen, että joo, panostetaan kyllä tähän koulunkäyntiinkin ja tälleen. Ja sitten hoidetaan niitä lemmikkejä silleen. Apua mä äsken katsoin, kun tuo paita menee tolleen, että eikä silloin raskaus maa taas. Mut joo, tää ei ole nukkumassa vieläkään. Mä en tiedä, miksi tää ei niinku suostu nukkuu. Laitan tuon koko ajan nukkumaan, mutta hän ei vaan suostu nukkua. Elikkä sinne niin nukkumaan. Toivottavasti mun kaikki äänet toimii. Mä olen skeptinen näistä kaikista äänistä, että kun joskus mä oon kuvannut just tätä Let's Playtäkin turhaa tunnin, niin mä nyt toivon, että kaikki toimii. Mut joo, elikkä sit kun toi ikääntyy, toi vaavi, niin sitten päästään. Miten niin sulle ei ole muka koulua? What? Ei kun sullekin koulua. Miksi tässä luki äsken vaan niinku Victorialla alkaa koulu? Mut joo, päästään kouluun. Hei, meillä on pitkään aikaa oltu koulussa. Ai niin. Niin joo, totta. Mähän olin siellä treffeillä viime jaksossa ja mä olin silleen, että nuus mä täällä. Mut mä näköjään ehdinkin saada tämän Simin himaan vähäksi aikaa nukkumaan. Vanessalla on synttärit ja Victorilla. Hetkonen, tuleeko teistä vanhuksia vai niinku aikuisia? Aha, Victoria ikääntyi. No mä laitan silmät kiinni, vaikka tää ei ole mikään vaava-haaste, mutta kun mä en jaksa päättää näitä, no otetaan tälle täältä vaan niinku ja sit otetaan joku tällainen. Hän haluaa olla bilehille. Valmistujaiset. Ei kun, se oli Victoria. Ups, mä luulin alussa, että se on niinku Vanessa tai Victor. Apua, milloin sulla on synttärit? 0 päivää. Mä en halua, että tulee mitään valmistujaiset. Eikö tos muuten oikeesti? Hetkonen. Simisi on valmistunut ylioppilaaksi. Hän voi osallistua valmistujaisseremoniaan lähipäivänä. Vitsi, toi on hauska. Mä en mene Victorialle sinne, koska niinku, tehdään se sitten tällä meidän ensimmillä. Mutta mä en nyt tiedä, että mitä ihmettä mä teen, koska mä en halua, että tää ikääntyy. Että pitäisikö mun niinku, koodilla periaatteessa vähän niinku nolla tässä tai jotain. Koska musta tuntuu, että mikä muuten tää on? Hero.
What? Täällä on tullut tosi paljon kaikkia tällaisia Better Babies and Toddlers -palkintopiirre. Okei. Okay. Mutta meillä on vaan 240, niin se nuoruusjuomahan, nuoruusjuoma maksaa 1500. Ja noit, mä en tiedä, mä nopeasti voisin katsoa, että onks näillä jollain. Täällä on pisteitä siihen, ei tarvi huijaa. Eiks niin, että se on juoma? Elikkä mä ostan täältä, missä se on? Täältä, nuoruusjuoma. Ui jumpee. Elikkä ostetaan tää juoma ja annetaan se Adalinille, koska Adalin ei saa vielä ikääntyä, koska mä en halua, että tää Let's Play loppuu. Niin mihin se juoma meni? Nuoruusjuoma. Me juodaan tää ja sitten tää palkin pitäisi nollaantua. Elikkä juoppa toi, koska mä en halua valmistua koulusta. No niin, nopeasti nyt ennen kuin tulee se ilmoitus, että koulu alkaa. Hetkonen, eikö sun pitäisi olla koulussa? Nyt on maanantai ja sä et ole koulussa. Pitäisikö mun olla? Joo, mun pitäisi olla koulussa. Okei. Se nollaantui. Okei, nyt nopeasti kouluun. Me ollaan myöhässä. Voi ei. Ja tääkään. Eikö tää Victoria on työtön? Niin. Haluatteko te muuten sitten, että pitäisikö meidän Adalinilla mennä sitten yliopistoon sitten, kun tää nyt... Mä nyt luultavasti... Eiks mä päässyt mukaan? Siis mulle ei tullut sitä ilmoitusta. Mä kelasin, että mä pääsin kouluun mukaan, mutta mulle ei tullut sitä ilmoitusta, niin mä en päässyt kouluun mukaan. Mä ajattelin, että jes, että koulupäivä, niin kun tää on teinivuoret Let's Play, tässä piti mennä kouluun ja tälleen, mutta sit niin kun mä en päässytkään. Ei pidä videopeleistä. Mä en nyt jokson. Mä ärsyttää sikana. No ihan sama. Aide juhlisi tänään synttereitä. Pitäisikö meidän järjestää syntymäpäiväjuhlat tolleen vauvalle kuitenkin? Koska mä haluun niinku tunne sitä näisiä meihin ja mä haluun sille oikeesti niinku paremmin olla niinku näiden kanssa. Niin mä järjestän juhlat. Suunnittele sosiaalinen tapahtuma. Ihan sama, tuu kotiin. Mä en jaksa, että sä oot koulussa ilman mua. Joo, tyydyttävä. Jääkaapin oven ei ole syytä raivata lisätilaa. Jaa. Silloin kouluprojekti tuolla ja jotain. Elikkä synttärit täältä näin. Elikkä noin. Synttärit. Aha! Eiks vauvalle voi pitää synttäreitä? Mä luulin, että mä voin pitää mun vauvalle synttäreit. No eipä sit pidetä vauvalle synttäreitä. Oikeesti vauvat on objekteja. Niille ei voi pitää synttäreitä. Mä nyt ikäännytän tän ja me muutetaan täältä pois. Elikkä sit lähdetään maatilalle. Siellä on muuten Adalinin vanha huone vielä. Tajuisin, Markus on lähettänyt lahjan Aidenille. Oi, siitä tuli ihan sikasöpö. Kunnon spoileri. Miksi pitää tulla tollanen? Kaikki lähetti lahjoja. Okei, tälle mä haluan kyllä valita tämän. Mä olin niinku laittamassa, mutta mä haluan, että hän on enkelimäinen. Mä haluan, että on semmoinen kilttipoika. Joten tommonen ihana. Okei, nyt mennään saman tien Simin luontiin, koska mä haluan... Mä en muuta kattonut, kun se kävelee silleen. Mä haluan laittaa sille siis paremmat vaatteet, koska tällä mä nyt pelaan muutenkin, niin täytyy vähän katsoa, että sillä on kivat. Voi, täällä on näitä tällaisia hiuksia tullut. Teinivuoret lisäristä on tullut siis tollaset hiukset ja sitten tollaset. Okei, mä en tiedä, mä voisin ottaa tän hiustyylin tälle. Tää on niin söpön näköinen, niin laitan tälle tällainen. Ja sitten mä en nyt muokkaa niinku mitenkään tän geenei tai mitään, että laitan tälle nyt jotkut vaatteet. Ja näissä oikeesti muuten, mä en oo hirveästi kattonut näitä. Oikeesti aika vähän on kyllä vaatteet taaperoille justiinsa kun miettii. Mä tykkään eniten kaikista näistä kokoasuista, koska täällä on aina näitä tosi ihania näitä vaatteita. Voi vitsi. Joulu on tulossa. Mä en tiedä, eikö mä tehdä joulukalenteria, kun mä mietin siis, jos te katsoitte sitä mun striimiä, niin mä mietin, että mä olisin tehnyt jonkun joulukalenterin, jonkun semmoisen lyhyt elokuvajutun, niin nyt kun mä aloitan se BP, niin mä en ole ihan satavarma, että eikö mä tehdä sitä joulukalenterin juttua, kun sitten nyt mun menee siihen BPC-aikaan, niin täytyy nyt vähän katsoa, että mitä mä teen, mutta eli en siis voi luvata mitään, mutta katsotaan, minkä vaatteen mä haluun tälleen. Nää on ihan sikasöpöjä, mutta eikö mieli laittaa kuin tällainen? Mutta täällä on kyllä talvi tällä hetkellä, mutta... Jos me muutetaan sinne maalle, niin pitäisikö meidän laittaa tällainen? Vähän niinku, että Adalin, eikö siis Aida olisi halunnut, että tälle puetaan tällainen haalari. Tää on ihan sikasöpö. Mä en oo käyttänyt yli tätä ikinä itse asiassa vielä, niin ehkä vois laittaa tän, mutta mikä väri on seuraava kysymys? Ehkä tällainen beige. Okei, toi on söpö. Sitten me tarvitaan hänelle vielä jotkut kengät, mitkäköhän me voitais laittaa. Mä aika usein käytän näitä pilvikenkiä, mutta ne on tosi kivat. Tai ne on tossa noin niinku pilvenä, mutta
Ehkä laitetaan vaan harmaat tollaset, tolleen nyt on niinku, ehkä tarpeeksi ei ole väriä. Miten saaks taaperalle kynsilakkaa? En kyllä laita, jotenkin ei mun mielestä. Sitten laitetaan tonne jotkut tollaset ampparisukat. Ne näkyy tuolta itse asiassa ihan vähäsen. Sitten mä en tiedä tarviiks mä näitä juhla-asuja tällaisia, mutta ehkä mä nyt nopeasti vaan laitan jotkut. Että jos nyt sattuisi tuleekin jotkut juhlat, niin mä ärsyttäisi, jos hänelle ei oiskaan niinku mitään tollasia. Sitten millainen yöpaita ja hamsteriitusta. Tää peruspelin paita, tää on jotenkin niin söpö. Niin ehkä laitetaan jopa tämä. Mä en tiedä, onks tässä mitä niinku tossa on nyt pupuista, tommosia kaloi. Onks täällä koko pukuu tullut? Eiku niin, joo, maalaiselämästä. Joo, laitetaan hei tällainen. Tää on tosi sulonen myös. Elikkä tällainen ihana uikkari, yökkäri piti sanoa. Kettu yökkäri laitaa sulle. Bileasu pitäis täältä vielä valita. Ai niin, tästä on tullut, oh my god. Bileasu. No ihan sama, mä laitan tän. Siis tää on ehkä maailman söpöin asu. Maalaiselämästä tullut tällainen. Tossa tulee sulonen reppu. Ihan sama, tää on bileasu, niin voihan tää nyt olla tommonen pikku svägää. Elikkä laitetaan vaan tällaiset. Apua! Okei, toi sopii tosi hyvin tohon. Ihan super söpö, mä en kestä. Sitten otetaan tuot vaan, mä en tiedä, laitetaan vaan noin noin paremmat. Sitten uima-asu, jos päästään uiskentelemaan. Pitäisikö kumpi on parempi? Ehkä laitetaan vaan jotkut tollaset. Sitten kuuman ilman asu. Nääkin on niin hankalia aina. Mä en nyt tiedä, tuleeko tää käyttää näitä nyt ollenkaan, kun tässä tällä hetkellä on toi talvi, mutta no toi vihreä on kiva. Ja sitten mä en tiedä, täällä kyllä pitäisi olla joku lätsä päässä, niin ehkä laitetaan joku tällainen. Tää on kyllä söpö, mä en tiedä. Okei, mun on pakko laittaa toi hattu tolle. Pitäisikö laittaa, hei, jos mä laitan ton värisen, niin sit mä laitan noiton kengät niin kuin vähän mätsääntyy tohon tai tolleen. Ainakin on värikäs poika. Sitten talvivaatteet. Apua, tää näyttää jotenkin tosi svägältä. Pitäisikö laittaa toi vai onko täällä jotain parempia? Ehkä itse asiassa, tai en mä tiedä, tää on söpöä. Lumisten vuorten maalisäristä. Laitan toi tolle. Laitan isot saappaat. Apua, ihanan näköinen. Mä en kestä, kun tässä näin taaperot on vaan niin söpöi. Okei, elikkä nytten eilen on valmiina. Mä sanon tosi siis eellä, kun se on vähän luontevampi sanoa kyllä eellä mun mielestä. Joo. Sitten muutetaan aidalle, koska me ei enää haluta asua täällä. Elikkä täältä otetaan tämä meidän pikkuinen ja sitten otetaan tämä. Oi, siinä on meidän perhe. Mä unohdin, että tuolla on koiraa. Mä en pääse koirista eroon vieläkään. Näillä on, miten noilla on miinuksella rahaa? Mä menen nyt katsoa, siis eikö teillä mukaan ole rahaa? Vai kun me muutetaan, niin meneekö noi rahat jotenkin oudosti sekaisin, koska en mä nyt haluaisi ottaa noille toisille rahaa, mutta jos näille ei ole niinku oikeasti yhtään rahaa, niin sitten on aika oudot tilanteet. Koska näähän eli siis silleen, että nää itse tekee niiden ruuat ja tälleen. Siis näin, miten voi olla miinuksella rahaa? Mitä? Miten voi olla miinuksella rahaa? Voinko mä muuttaa tänne, jos mulla ei ole miinuksella? Tästä tulee sit vähän vaikeampi let's play näköjä. Siis mä en oo ikinä nähnyt, että mun simulaanit voi olla nollalla, mä en ymmärrä. Mutta täällä näin olet sinä. Ja jos painaa shiftiä pohjaan, niin täällä pitäisi lukea lisää perheeseen. Mä en tiedä, että eikö tässä tarvii... Miksi täällä on tällaisia? Lisää perheeseen. Ei tarvi laittaa edes testing shots on koodia päälle, koska mulla ei tällä hetkellä oo mitään sellaisia. Onko se taapero... Sano nyt, että se taapero on täällä. Mä en halua nimittäin muuttaa ilman taaperaa. Missä se on? Täällä! Voi raukka! Apua! Lisää perheeseen ja nyt mennään seuraamaan Ottoa ja sitten tuodaan niinku noi muut tonne meille. Siis oikeesti tästä tulee nyt todella vaikeeta, koska me elettiin rikkaassa perheessä ja nyt me muutettiin. Leikisti noilla olisi jotain vähän niinku jotain sanaharkkaa tai jotain noiden vanhempien kanssa. Mähän nyt en periaatteessa tehnyt mitään draamaa niiden välille, mutta niin, meillä on nyt niinku nolla simulaania. Hio komediataitoja, what? Tuo Adalin tänne ja tuo tää tänne ja tuo tää tänne. Elikkä nyt ollaan täällä ja nyt mun täytyy mennä makkaamaan sinut, koska sinä olet niinku syntynyt tänne perheessä ilman, että mä oon edes pelannut täällä. Hänellähän ei ole edes lasten huonetta ja meillä on miinuksen rahaa. Tästä tulee erittäin mielenkiintoista. No, vaihdetaan nyt tän nimeksi Adam. Ja tää on näköjään muuten merenneito sim sitten, että selvä juttu. Mä olisin halunnut vähän muokkaa tän naamaa ja kaikkea, mutta kun mulla ei ole nyt koodi päällä ollenkaan. Mä olisin ihonväri esimerkiksi ainakin halunnut vaihtaa, mutta mitkä nyt vaatteetkin mä laitan tälle? Kun mä en jotenkin yhtään jaksaisi päättää. Täältä näin laitetaan tolleen ja noin. Ja nyt kun painaa noppaa, niin tää ottaa tyyliin
Siis ottaako tää Galleriasta näitä vai mistä tää ottaa näitä? Mä nyt yritän, että jos tulisi joku kiva asu, koska mä en jaksaisi miettiä tällä näitä asuja. Okei, tässä on nyt meidän Adam. Mä en jaksa muokkaa näitä nyt liikaa, elikkä nyt mennään pelaamaan. Elikkä mä en nyt tiedä kuinka pitkä jakso tästä tulee, varmaan semmonen normipitoinen, mutta tässä nyt on ollut tämmöstä pientä säätöä niinku alkuun. Okei, mistä me voitais saada rahaa? Olisiko teillä jotain myytävää? Sulla oli näitä jotain juttuja. No täällä nyt siis, jos katsotaan tätä kämppää, niin ensinnäkin tää kämppä on jotenkin niin ihana. Täällä on nyt suoraan tälle taaperan sänkyä kaikki, elikkä silloin kun nää muutti pois täältä, tai siis kun Adalin huostaan otettiin, miksi sä itket, niin silloin voitais ottaa tää meidän syliin. Elikkä niin silloin nää päätti, että nää jättää ton lastenhuoneen tollaiseksi samanlaiseksi. Aha, pomo soittaa, sun pitäisi olla töissä tienaamassa rahaa. Jos Adalin, eikö Aida ei mennä töihin, oi tuolla on pupu, mutta mä ajattelin nyt, että mä olisin ottanut tän vaan vähäksi aikaa syliin, tämän pikkuisen, koska niin kun, otan nyt se sylkkyyn. Täällä on nyt kaksi poikaa, täällä on talo täynnä niin kun ihmisiä, mutta ei ole varaa ostaa mitään. Mitä te huuratte? Oi kuttukoo, kun söpö mä kestä. Ja sieltä tulee meidän koira. Oi ei, meillä on ihan hirveästi täällä nyt porukkaa. Wonderful. Ehkä mä laitan sut vaan nyt töihin. Elikkä me tarvittais rahaa, sun pitäis mennä kouluun. Joo, okei. Okay. Aida lähtee töihin ja... Miksi tää on peloissaan? Mä en tiedä. Pyydättekö tarpeet ja missä tää on? Tää meni tänne leikkimään. Täällä on näitä pölypalleroitakin. Voi, täällä on hirveästi kaikkea. Mut siis mä en nyt tiedä, mistä mä saisin rahaa näille. Onks sä töissä? Sulla on 3 päivää töihin vasta. Meidän täytyy tuolla nyt kouluprojekti. Meidän täytyy varmaan nyt, mä tiedän sä haluaisit nukkua, mutta no sulla on itse asiassa ihan hyvä. Täällä ruoki mansikki ja voiks mä jotenkin ruokki nää, oi vitsi täällä on, siis mä en oo ollut hoitamassa näitä. Oi kauheeta, eli täällä nyt alkaa kunnon niinku hommat. Mä en tiedä, mun pitäis kyllä tääkin saa itse asiassa, täältä saa nyt tulla auttamaan, eli keritse villa. Sitten mitäs täällä, puhdista mansikki. Mä en halua, että näillä on huonot oltavat, niinku mä en ole ikinä ollut täällä, hyvin kauheeta. Tai itse asiassa pitäisikö mun tällä siivota tää koppi? Toi Lionel nyt siivoo tuolla. Laitetaan, että mä nyt siivoon elinvoimalannoite. Mun on pakko nyt siivoo täällä näin ja myydä näitä asioita, koska oikeesti me ollaan vararikos. Mikä toi edes on, mä en tiedä. Meillä on kamera täällä. 85 simolla, niin en mä varmaan ehkä tee sillä mitään, tai en mä tiedä. En mä varmaan tee tommosella kameralla mitään. Sitten täällä on jotain kirjoja. Hetkonen, kenen tavaroita mä myyn tällä hetkellä? Lionelin, okei. Niin joo, tällähän tunnusta totuus. Siis tällähän saattaa, eikö se ei ole nyt kotona. Meidän pitää siis myydä näitä, koska tää on nyt... Mitä? Mitä ihmettä just tapahtuu? Miten meistä tuli yhtäkkiä miljonäärei? Onks tää nyt joku bugi vai niinku? Jos mä matkustan jonnekin. Meillä oli äsken miinuksella meidän rahat. Yhtäkkiä meillä on noin paljon rahaa. Miksi mun Sims bugaa näin paljon? Haloo, voitteko te korjaa teidän pelin? Siis oikeesti meillä on ton verran rahaa. Nyt mä menen takas kotiin. Siis niinku kunnon äkkirikastuminen. Mä voin videolta katsoa, että mitä taas tapahtuu, mutta mä nyt teen tälleen. Eli jos te haluatte, että teillä on joku tietyn verran rahaa, mä laitan 150, kun mä myin sen lannoitteen, mä sain siitä 50 ja kananmunista 50. Eli mä en halua, että meillä on niinku tollasia rahasummia. Mä en tiedä, mistä noi tuli. Mutta kun meillä oli äsken miinuksella rahat ja musta tuntuu, että kun mä oon pelannut näillä, niin näillä kyllä ei ole ollut noin paljon rahaa. Että mähän olisin voinut nyt tehdä niinku niille ne huoneet ja kaikki, mutta ehkä me pärjätään täällä. Ja niin, me voitais tänne muuten istuttaa, esimerkiksi näitä voi myydä, niin istutetaan tonne. Istuttaako tää samalla myös, niin kun katsotaan, jos mä laittaisin tolleen ja istutetaan tonne. Aha, sä nukut täällä ja mä oon pahoillani, mutta tervetuloa maalle. Tää on niinku meidän elinkeino, niin meidän on nyt pakko tää. Kaikki tällaisia. Mä en muuten tiedä, kun mähän sanoin alussa, että muuttaisinko mä Markuksen tänne myös, mutta mun mielestä tässä on ehkä jo liikaa simeä, niin mä en ota sitä Markusta tänne. Haittaaks teitä? Että isä on niinku kuvioissa, ne on yhdessä, mutta Markus ei haluaisi vaan muuttaa tänne jotenkin. Että ne ehkä sit muuttaa jossain vaiheessa yhteen perheenä tai jotain, mä en tiedä.
Mutta mä en ainakaan nyt jaksaisi sitä. Ja joo, sitten sun täytyisi mennä muuten kylpyyn. Hyi, tää on ihan likainen tämä. Luukas henki on, kuka oli edes Luukas, mä en tiedä, ei kiinnosta. Tämä on täällä nukkumassa. Pitäisikö sille antaa vähän ruokaa, ettei käy niinku Adalinille. Sitten se onkin tässä kämpässä joku buki, että kaikki lapset vaan häviää täältä. Oi niin. Tässähän nyt on ongelmana tämä. Että me ei voida tehdä mitään ruokaa, koska mulla on tonttipiirre, että kaikki pitää tehdä itse. Pystyis mä sulla tehdä mitään? Myiks mä nyt kaikki kokkaa? Hedelmäsalaattia pystyy tehdä, tarvii jotain hedelmiä. No, jos mä laitan sulle ne hedelmät. Miten mä en voi siirtää nyt noita edes tolleen? Mä joudun nyt tällä tehdä nää. Täältä näin ja mä teen nytten, kuulkaas, mä teen juhlakoon. Että meillä on iso perhe, niin kaikki tarvii ruokaa täällä, niin meikä nyt tekee. Onks tuolla lemmikillä täällä jossain ruokakulhoa? On. Mä olin jo ihan silleen, että apua, että sille ei ole ruokaa. No niin, näytäpäs nyt, kun teet ruokaa, kuule. Sä oot nyt teiniäiti ja niin kun muutettiin tänne, niin sä teet nyt sun veljelle ja iskelle siinä ruokaa ja jotenkin ihanaa, että nää nyt asuu täällä. Kivaa tämmöstä perhe-elämää niinku nyt tällaisessa niinku, mä jotenkin tykkään tästä maalaiselämää kämpästä, kun tää on niinku, no tää on maalla, niin tää tyyli, niinku tää on niin erilainen verrattuna siihen äskeiseen, että äsken me oltiin niinku rikkaassa adoptioperheessä, kasvettiin lapsuus ja nyt kun ollaan teininä, teiniäitinä, niin muutettiin sitten takas tänne ja vähän köyhempiin olosuhteisiin, mut hei, kyllä me pärjätään ja hän nukahtaa. Sun täytyy nyt nopeasti tehdä toi ruoka, koska tällä on erittäin nälkää. Olisiko ton voi muuten syödä? Joku on tehnyt munakokkeli. Hei, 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 pikkuinen. Syöppä toi tosta noin. Eikö ookin hyvää eiden sieltä niin? Noin 450 simolla, niin kyllä me saadaan toi meidän raha nousemaan. Ja silleen, ai niin mun on, että tää Aidahan on siis noita ja Lionel on merenneito ja tääkin on merenneito. Onks se normaali? Mä en tiedä. Selviikö se vasta sitten, kun tää tietteks kasvaa? Eikö se ehkä näky siinä similloin, niin tää on ehkä normaali. Mitä ihmettä toi liikkuu noin nopea? Mä en tiedä. Mut hei, täällä on nyt ruokaa kaikille. Elikkä mä voisin täältä kutsua syömään, niin sitten kaikki tulee ottamaan. Elikkä ottakaas ruokaa sieltä. Sun ei kyllä tarvii uudestaan pelaa jenkkifutista Lionelin kanssa. Oi, ihana. Usko toi just jes, kun mä oon tehnyt ruokaa. Hyvä me. Elikkä meidän täytyy nyt istuttaa täällä näitä ja kerätä kaikkiin noita kananmunia ja mitä kaikkea. Täytä syöttökaukalo. Noille ei ole ruokaa. Tuolla on ruokaa. Kerään munat. Mä en tiedä, että olisiko niitä edes tullut vielä. Se on niin outoa. Siis kuvitelkaa, että meillä on niin huonot äänijärjestykset kaikki. Sitten toivottavasti tämä ei näy, kun siis mä tunnen sen, kun mun pöytä tärisee. Kun siis naapurissa pestään pyykkiä ja niiden pesukone linkoo, niin mä tunnen sen. Tää on ihan pahvia tää talo oikeesti, mä en käsitä. Mut joo, tullaan nyt tänne näin ja vaikuttaa empatiaan. Noilla nyt ei ole niin väliä. Arvoin uutta vaihetta, hän tuntee olonsa ilkeäksi ja haluaa ilkeällä muille. Sitä on niin vaikee, ettei mitään rajaa. Voi voi voi. Tää on jotenkin niin hauska silleen, että eikö muuten tää nyt on raskaana? Ei, koska silloin tää soitti ja sit mä olin silleen, että saat päättää itse, että haluatko niinku lisää lapsia, koska niinku mä en halua tänne kyllä enempää lapsia. Mut meillä on nyt niinku liian vähän rahaa, että meillä ei tällä hetkellä siis niinku, meillä on, me tarvittais niinku 4 normisänkyy. Täällä on nyt niinku 2 nukkumapaikkaa tossa ja tossa 1. Me tarvitaan, siis meidän on varmaan pakko siis ostaa teltta. Mä siirrän pikkasen puuta. Mä laitan tähän teltan, koska siis nää on niin köyhiä, että näillä on nyt teltta. Täällä pitää nyt sitten nukkua, eli tultiin sitten telttaa niinku elämään. Hei, tääkin voi tulla tänne nukkumaan, en edes tajunnu. Aha, meneekö sä nukkua sinne? Mä olin just laittamassa tätä sinne nukkumaan, mutta joo. Siis meillähän on täällä siis kaiken maailman juttuja. Mä en tiedä, mistä sä oot saanut näitä, mutta nää on siitä Let's Playssä tullut meille. Elikkä täällähän on paljonkin kaikkea. Tuolla on noita munimut ei myydä, koska me tarvitaan niitä. Täällä on niinku tyli yliopistoelämästäkin kaikki tällaisia juttuja. Oho, okei. Kyllä mä niinku, ehkä ensi jaksossa siis saatais niinku, eikö niin, mä olin tällä tyypillä aina mukana töissä. Mutta ensi jaksossa luultavasti siis saadaan pikkasen laajennettua tätä meidän kämppää, koska meillä on niin monta simiä täällä, että me tarvittais niinku näille, me tarvitaan Otolle oma huone ja sitten no Adalinille periaatteessa oma huone. Et tässä on nyt sopivasti tämä, tai mä en tiedä, että pitäisikö tää olla Adalinin, että Aida ja Lionel antais niinku tän hänelle. Ja sitten mä tekisin Aidalle ja Lionelille oman huoneen tänne ja sitten tolle Adamille. Ehkä silleen se menee hyvin, kun on niinku säätöä, kun meillä ei ole rahaa oikeastaan
perheessä, ne on niin köyhiä, ettei mitään rajaa. Sun pitää tehdä läksytkin, koska pitäisi mennä kouluun ja tälleen niin kuin nytten seuraavan päivän. Me voitais varmaan yksi koulupäiväkin tässä nytten, no mene sit vaan nukkumaan oikeesti, kun sä voit noin huonosti. Yksi koulupäivä voitais mun mielestä viettää tässä näin ja voitais tulla tällä vaikka pinoa vähän noita, koska se auttaa tätä aika paljon. Sitten laitetaan sinut nukkumaan ja sanukut siellä teltassa ja no sä periaatteessa sulle ei ole huonona mikään, mutta laitetaan toikin nyt nukkuu. Laitetaan sutkin nyt nukkuu. Kello on nyt niinku 11, niin mennään vielä aidalla, ei aidalla. Oikeesti nyt on vaikea, kun kaikki alkaa aalla, niin menee nimet sekaisin. Mä en tiedä, että jos teillä on vaikka iso perhe, niin sanooko teidän äiti joskus vahingossa teitä väärällä nimellä? Tai siis mulla ei ole iso perhe, mutta mulla on silleen niinku yksi veli, mutta mun äiti sanoo vahingossa mua aina sen siskon nimellä. Aina kun se pitäisi sanoa Nette, niin mua sanotaan siis Nette nimellä. Et vaikka mun nimi on Janette, tämmönen fun fact, että mun perhe lähisuku sanoo mua Neteksi, mutta mä itse sanon kaikille, että mä oon Janette, mutta niinku lähisuku lapsuudesta sanoo mua tolla nimellä, mutta niin sit hän aina sekoittaa mut hänen siskoon, tai sille ei sekoita, vaan siis vahingossa sanoo, että hänen siskohansahan on siis niinku äitin joku ikäinen, mä en tiedä minkä ikäinen se on, mutta joo. Niin hauska, kun aina niin kun sekoittaa nimiä, niin mä täällä Simsissä sekoitan näiden nimiä ja silleen. Mut joo, eikö muka kaikki nyt nukuu? Kuka on vielä hereillä? Tää on kännykällä täällä. Tulepas nyt nukkumaan, niin saatais pikakelaus. Etkö sä... niin toi ikkuna on edessä. No hei, eikö tonne muka mahu? Tätä telttaa ei voi käyttää. No mene nyt torkkumaan sitten. Täytyy tehdä kyllä sellainen, niin kuin, voi hedelmäkori etääntyy. Jotta hän ei paidu unhanaan hänen perheensä ystävänsä, niin pitäisi käydä hänen lepopaikallaan. Missä sen hauta on? Mihin mä oon laittanut sen? Mä en muista. Meillä oli hedelmäkori niminen kissa, mutta mä en tiedä. Täällä on niin pimeetä, että mä en näe missä se on. Onko sillä hauta täällä jossain? Muistatteko te? Voiko joku virkistää mun muistiin? Koska mä en näe sitä ainakaan tällä hetkellä. No en mä nyt tiedä, että onko sillä niin väliä, mutta toisaalta olisi kiva, että se olisi täällä haamuna vielä, mutta joo. Olisiko nytten koulupäivään skippaus? Kyllä voisi olla. No niin, koulussa ollaan aamupäivän vapaa-aika, eli nyt pitäisi lukea kokeisiin, mutta mennään nyt tänne sisälle näin. Mitäs muuten täällä oli? Osta sekasälää. En mä voi muuten ostaa mitään, kun me ollaan niin köyhiä. Niin ei voida nyt tehdä mitään tollasia juttuja. Mä laitan, että tää menee nyt sisälle ja sitten tää lukio ja lue kokeeseen sit kun tää pääsee sisälle, eli nytten luetaan kokeeseen tässä näin, tällä on jo nälkä, mutta vielä ei oo kyllä niin kuin mikään ruokatunti, mutta täällä voisi nyt taas ton valkotaulupilan tehdä, mutta mä en ikinä ehdi tehdä tätä, kun täällä on aina opettaja. Siis aina kun mä haluaisin kuntoille juoksumatolla, toi on niin tyhmä, mä en ymmärrä miksi meidän pitää tehdä tällainen. Eli mennään nyt tonne, eli ei tarvii enää lukea kokeeseen. Mä en nyt siirrä tuota webbiin, mutta tossa on aina noin täysin samat jutut, että mä sanon tossa, että niinku, mitä meillä on ja tälleen. Mutta kuntoilumatolla siis pitää mennä juoksemaan tunti. Eli nyt aamupäivätoiminta on tehty. Me voitais en mä tiedä, jos mä uin vähän aikaa kierroksia, tossa tulee kyllä vähän nälkä, mutta pikkasen täällä uiskennellaan. Onks täällä muuten... Täällä on niinku kuntoilu ihan kohta nelosella. Täällä on hirveän hyvänä nämä kaikki. Apua, nyt pitäisi olla tunnilla. mulle tuli tosi hyvä kommentti Instant Direen. Varmaan tunnistat itsesi. Mä en tiedä, haluatko, että mä sanon sun nimeä, mutta... Voi. Siis loppuks se tunti jo? Ei kun en tiedä. Mutta täällä on nyt nämä uikkarit taas päällä. Sanoksi joku iu? Toivottavasti et sanonut mulle, kun mä oon uikkareissa täällä, mutta niin, että siis jos on liian iso koulu, niin sit nää ehdi tunnille ajoissa. Ja se on nyt minullakin tässä ongelmalla, että mä oon näköjään kokonaisen puoli tuntia vielä tässä uikkareissa, että älkää minusta välittäkö täällä, minä vain oleskelen. Mitä tuntia meillä siis on? Meillä on yhteiskuntaoppintunti. Miksi meillä on ikinä täällä luokas? Mua häiritsee. Täällä huolenpito on vähissä ja tollakin huolenpito on vähissä. Leikitään noidenkaan. Mä tiedän, että nyt tulee varmaan ruokatunti, mutta mun on nopeasti pakko tulla noiden kanssa tonne noin. Aamupäivä loppu nyt siihen. Vaihdat asut ja menet nopeasti. Eli nyt on ruokatunti. Juokse. Mä yritän pikakelaa, kun tää on niin iso tää koulu, että kestää 5 vuotta kävellä joka paikkaan. Tilaa ruokaa. Ai niin kuin kouluruokakin maksaa. No ehkä me, en mä tiedä, ehkä me säästetään rahaa. Missä meidän kaappi on? Se on täällä, eikö tää ollut meidän kaappi? Eli täältä pystyy siis ottaa omenan ilmatteeksi. Eli mä voin ottaa koko ajan omenan, niin sit meillä ei tietysti meidän rahaa mihinkään.
Mä annoin teille nyt vähän, ei vitsi, nää on likasia. Mun on pakko siivoa noi. Eiku toi siivoo, ui jumaa. Siis kuka toi on? Vahtimestari. Se ruokkii sitä. Hei, ei hätää, kaverit. Toi vaksin, niinku, sanotaanko sitä vaksiksi? Siis tää hoitaa näitä, ihanaa. Sille, noille ei ole ruokaa, tajuuko se antaa? Mut mä en voi lisää, asumuksessa on jo ruokaa. Okei, noin. Elikkä söitkö sä siellä omenan? Tuleeko sun ruokapalkki? Mitä? Eiku kyllä se jo vähän nousee. Mä olin silleen, että miksei. Mitä? Aralla joutuu odottamaan hetken ennen kuin on voi tehdä tämän uudestaan. Miksi? Jos sulla, no mulla on kuule täällä omenoita aika paljonkin näköjään. Ainoa ruoka, mitä me voidaan kotona tehdä, on joku hedelmäsalaatti, koska noin meidän ainoat ruuat ja silleen. Joo, elikkä nyt pitäisi olla ystävällinen henkilökunnan jollekin. Onks toi henkilökunta? On, toi luokaopettaja. Esittäydytään ystävällisesti, me ollaan ikinä puhuttukaan tolle. Elikkä sanotaan tolle moi. Mitä kuuluu? Hyvän tapainen piirre. Okei. Okay. Ja nyt meidän täytyy taas lukea kokeisiin. Elikkä mä en oo tehnyt muuten noita läksyjä taaskaan, mutta ihan sama. Luetaan kokeeseen vähän aikaa, koska se on meidän tehtävänä. Ja sitten kohta alkaa tunti. Päätä alkaa särkeä ja kurkkoa kutittaa. Arelen on tainnut joutua vakavan taudin. Mitä? Mikä tauti? Mitä ihmettä? Ei mulla varaa lääkkeisiin. Heikossa jamassa. Arelin voi huonosti. Onko täällä, siis... Toi on vähän muuten tyhmä, että täällä ei oikeesti ole terkkaria. Täällähän olisi tää terkkarin huone ja silleen, että olisi kiva niin kuin mennä tänne näin. Mitä tuo lukee? Jeiden! Mitä? Anteeksi, mitä? Mitä? Missä se Jeiden edes on? Se ei oo täällä. Eikö se ole toi? Tää vierustoveri. Tässä lukee, että tuijottaa sitä ja niinku, että onks tää niinku, what? Sen pitäisi niinku nostaa sen leuka ja sit niinku kerätä rohkeus puhumaan tolle. Onko sä ihastunut tähän? No sanotaan sille moi, mut en mä kyllä tiedä, että haluaisinko mä mitään draamaa. Mutta, no sanotaan sille moi. Voinko mä nyt lopettaa? Mä olen äikän tunnilla, mä vaan lopetin kuuntelemisen. Noniin, esitä ystävällisesti. Sano nyt sille moi. Se ei kuuntele mua, se ei halua jutella meille. Missä mun tyyppi nyt on? Se vaan, vitsi, voikohan tää kuolla tohon, mä en tiedä. Äidinkielen tunti tehty, noin. Päivän päätösraportti, oota hetki. Esitän ystävällisesti. Palaatti hyvin tehdyt läksyt, jotenkin muistiinpareja. Mä en tehnyt läksyjä, eli tää on oikeesti huijausta. Ja silleen. Mutta mä menen nyt sanoa tolle moi, kun siis tässä jossain modissa on tullut jotain uusia juttuja. Miksi sä sanoit silleen tolleen? What? Miksi ton ääni on tommonen? Onko ton ääni normisti tollanen vai onko toi bugi vai niinku mitä? Mä en tiedä. Mut okei, elikkä tanssia sit lähestyy ja sillä lailla. Ja nyt tää pitäis käydä suihkussa ja nukkumassa. Mä pystyn muuten, niin joo, mä voin laittaa tonne vaikka tanssies kutsulapun, mutta mä nyt en varmaan vielä mene sinne tanssiaisiin. Mennään siistityt tänne meidän kaapille, kun me ollaan vähän likasia. Mä en tiedä, mitä tää tekee, jos mä laitan siistiydyn. Mä en enää muista, mitä tää tekee. Eiku niin, niin täällä on jotain tämmöstä lakkaa tai jotain. Ja, oi että. Tää on kyllä nyt tosi väsynyt tää meidän simi ja silleen. Mutta joo, elikkä tuolta. Ja sitten ehkä ei tehdä kyllä muuta täällä. Että pitäis käydä vessassa. Täällä on tää vahtimestari vieläkin. Oliks noilla? Mun nyt on pakko tarkistaa nää, koska jotenkin mä nyt huolenpito on vähissä. Hei, tuolta voi nyt täyttää ruokakupit. Mä tuun laittaa noi. Vaikka se maksaa mulle ja mä oon köyhää, mut mä laitan ne silti. Tää vaan seisoo täällä. Miksi sä oot tappelusta? Tää on meidän reksi. Mä en tiedä. Mutta joo. Hei, nyt ihan oikeesti. Mä tiedän, että sä oot erittäin väsynyt. Älä nukahda vielä. Tää on niin iso tää koulu. No niin, sinne niin. Antoiko toi just tonne ruokaa? Mä just maksoin itse tosta viissimolani. Okei, me lopetetaan tää jakso tähän, eli mä laitan nyt tän Simin kotiin nukkumaan, koska nyt kello on jo 6 tiistaina ja meillä on koulua sitten taas seuraavan päivänä. Mutta joo, mä toivon, että te piditte tästä videosta. Muista heittää peukut pystyyn videolle, eli tässä päästiin muuttaa nyt taas maalle, maatilaelämään. Ja joo, kommentoi alas, mitä haluaisit, että mä tekisin seuraavissa jaksoissa. Me nähdään ensi videossa. Moi moi!